Moikka kaikille! Mun nimi on Veera ja tässä mun seurana on Soile. Tervetuloa vajaan puolen tunnin joogatunnille. Eli me tullaan liikuttamaan meidän kehoa monipuolisesti, vähän vahvistetaan jalkoja, luodaan lisää liikkuvuutta kehoon, vähän tasapainoillaankin siellä samalla. Ota tilaa itsellesi ja jos sulla löytyy kotoa jonkinlainen joogamatto, treenimatto, niin kaiva esille ja tervetuloa mukaan. Aloitellaan lattiatasolta. Hakeudu itsellesi mukavaan istuma-asentoon. Jalat voi olla ristissä tai esimerkiksi suorina, mikä tuntuu, mikä asento sulle sopii parhaiten. Otetaan alkuun lyhyt hengitysharjoitus, jonka jälkeen lähdetään liikuttamaan kehoa. Eli voit aloittaa sieltä asettamalla kädet esimerkiksi jalkojen päälle tai johonkin muuhun mukavaan asentoon. Ojenna selkää suoraksi, tiivistä kevyesti vatsaa, rentouta hartiat, hengitä muutaman kerran nenän kautta sisään, suun kautta ulos, rentouta hartiat, pehmennä kasvojen lihakset. Vielä kerran nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Hyvä. Jatka hengitystä nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Sä voit sulkea vaikka sun silmät ja lähdet vaan ja ainoastaan keskittymään hengitykseen. Syviä hengityksiä, annat rintakehän laajentua sivuille. Säilytä hyvä ryhti ylävartalossa ja vaan rentoutta hartioihin. Muutamat syvät sisään ja ulos hengitykset. Pyrit säilyttämään hengitysrytmiä mahdollisimman tasaisena ja hengitykset yhtä pitkät molempiin suuntiin. Huomaa, miten syvä hengitys rauhoittaa sun mielen. Vähän siellä sydämen syke laskee, verenpaine laskee. Samalla meidän kehon palautumisjärjestelmä aktivoituu. Lihakset rentoutuvat. Jatka rauhallista hengitysrytmiä. Lähdetään ottamaan liikettä nyt hengityksen tahtiin. Voit avaa sun silmät. Aseta kädet sun jalkojen päälle. Sisään hengityksellä avaa rintakehää eteen ja ylös. Leuka nousee ylös, ulos hengityksellä pyöristä selkää, siirrä painoa enemmän sinne ristiselän puolelle. Sisään hengityksellä avaa rintakehää, leuka nousee, lapaluita yhteen, ulos hengityksellä pyöristä, leuka rintaa, napaa sisään. Muutaman kerran ihan omaan tahtiin. Annat hengityksen viedä liikettä eteenpäin. Lämmitellään meidän rankaa, herätellään kehoa. Säilytät vaan oman rytmin, oman tahdin, mikä tuntuu hyvältä. Tee rauhallisesti. Vielä kerran. Avaa ja pyöristä. Seuraavan selän pyöristyksen jälkeen ojenna selkä suoraan linjaan. Katse eteen. Hengitä syvään sisään. Haa pituutta selkää ulos hengityksellä. Kierrä rankaa oikealle. Aseta sun vasen käsi oikean reiden päälle ja käännä katsetta taakse. Pidennät selkää, mietit pituutta päälaista ylöspäin. Jokainen sisäänhengitys pidentää rankaa, uloshengitys lempeästi syventää kiertoon. Hengitä vielä sisään ja ulos. Hyvä, vapauta ylävartalo eteen. Ojenna selkää, hengitä sisään. Uloshengityksellä kierrä vasemmalle. Aseta oikein käsi vasemman reiden päälle, jalan päälle. Vasen käsi pysyy lähellä selkää, selkärankaa ikään kuin toimii kukkakepin tavalla pidentäen sun selkää, katsetta taakse.
Kierto lähtee vyötäröstä, lantio pysyy eteenpäin. Rintaranka kiertää sivulle. Hengitä vielä sisään ja ulos. Vapauta ylävartalo eteen. Vaihdetaan alkuasentoa, tullaan konttausasentoon. Tuo kämmenet olkapäiden alapuolelle. Tarkista, että polvet on lantion kanssa samassa linjassa. Tehdään cat-cow-liike. Sisään hengityksellä notkista selkää. Ulos hengityksellä pyöristä. Sisään hengityksellä notkista avaa rintakehää, käännä häntäluuta taakse. Pyöristä. Käännä häntäluuta jalkojen alle. Vedä leukaa rintaan. Sisään. Avaa. Ulos pyöristä. Anna hengityksen vielä liikettä eteenpäin. Ihan omaan tahtiin. Hieman voimakkaampi liike, mitä äsken tehtiin istuma-asennosta. Lämmitellään vielä enemmän meidän rankaa. Vielä viimeinen selän pyöristys. Jätä ranka neutraalin asentoon. Peruta lantio taakse, lapsen lepoasento. Kädet jää eteen, katse alas. Voit tuoda otsan alustaan. Muutamat hengitykset täällä. Hyvä. Palaa konttausasentoon. Käännä varpaat alle ja peruta alaspäin katsovaan koiraan. No nyt jos sulla on sukat jalassa ja sukat liukuu, niin kannattaa ottaa sukat pois. Alaspäin katsovassa koirassa koita linjaa ylävartaloa kohti etureisiä. Kämmenillä työnnät lattiaa ikään kuin poispäin. Käännä häntäluuta hieman taakse. Tiivistä vatsaa. Ja jos jalkojen takaosissa kovin kiristää, niin kannattaa koukistaa polvet enemmän. Niin se vähän helpottaa, saadaan painetta pois sieltä ranteilta. Jos sä haluat, niin täällä voit koukistella ja ojennella sun polvia. Vähän käännellä lantiota. Herättelet jalkojen takaosia. Kävele jaloilla käsien luo. Voit jättää jalat vaikka lantion leveydelle. Koukista polvet, rentouta ylävartalo. Säilytä paino molemmilla jaloilla yhtä paljon. Seuraavalla sisään hengityksellä asetat kämmenet säärien päälle. Ojennat selän puoleen väliin, flatback-asento. Ja nyt rentouta alas, koukista polvet. Hengitä sisään, flatback, kädet säärille, käännä häntäluuta taakse. Ulos hengityksellä eteen taivutus, rentouta ylävartalo. Sisään flatback, selän ojennus, pitkä niska, ulos hengityksellä alas. Tehdään vielä kerran, sisään hengitys ja ulos hengitys alas. Käännä häntäluuta jalkojen alle ja pyöreällä selällä rullaat rangan ylös nikama nikamalta helminauhamaisesti. Kun pääset ylös, pyöräytä olkapäät ympäri. Jätä hartiat taakse ja alas. Lähdetään tekemään aurinkotervehdyssarjaa. Kato, että sulla on tilaa takana. Vaihdetaan me soille meidän asentoa. Niin, että kasvot on sivulla. Tuo kämmenet sydämen eteen. Jalat voi säilyä lantion leveydellä tai tuo jalat ihan yhteen. Kevyesti käännä häntäluuta jalkojen alle, tunne miten keskivartalo kevyesti aktivoituu.
katse sormen päihin. Sisään hengityksellä nosta kädet sivukautta ylös. Voit antaa katseen seuraa. Eteen taivutuksella tai ulos hengityksellä tuut eteen taivutuksessa. Vähän koukistut polvia. Hengität sisään, ojennat selkää puoleen väliin, flat back. Ulos hengityksellä astu jalat taakse, korkea lankku. Hengitä sisään, pysy täällä. Polvet lattiaan, ulos hengityksellä, punera päin makuulle, kyynärpäät kylkiä hipoi. Pyöräytä hartiat ympäri, hengitä sisään, koopra liike. Ulos hengityksellä, polvet lattiaan kautta. Punnera itsesi alaspäin katsovaan koiraan. Katse jää taakse. Polvet voi olla koukussa. Kämmenillä työnnät mattoa poispäin. Tiivistät alavatsaa. Vähän silotat kylkikaareja kohti vyötäröä. Tuo jalat lähemmäs toisiaan. Sisään hengityksellä annat oikean jalan nousta taakse ylös. Ulos hengityksellä, ota pitkä askel käsien väliin. Tarvittaessa autat kädellä. Sisään hengityksellä, vasen jalan oikea vierelle, kädet säärillä flat back. Eteen taivutus, ulos hengitys. Polvet koukkuen, että tullaan suoralla selällä ylös, sisään hengitys. Kädet sivukautta ylös, kämmenet sydämme eteen, ulos hengitys. Sisään kädet ylös. Ulos hengitys, eteen taivutus, polvet koukkuun. Sisään selän ojennus puoleen väliin, flat back. Ulos hengityksellä, korkea lankku, jalat taakse. Pysy täällä, hengitä sisään. Pitkä niska, ehkä polvet lattiaan ja punera päin makuulle, kyynärpää kylkiä hipoi. Hartiat ympäri, koopra avaa rintakehää. Ulos hengityksellä, alaspäin katsova koira. Katse taakse. Sulla jää siellä kantapäät päkiöiden taakse piiloon. Pitkä niska. Harotat sormia auki. Tuo jalat lähemmäs toisiaan. Sisään hengityksellä. Annat sun vasemman jalan nousta taakse ylös. Ulos hengityksellä pitkä askel käsien väliin. Hengitä sisään oikea eteen, flat back. Ulos hengityksellä eteen taivutus alas. Sisään hengityksellä suoralla selällä ylös. Ulos hengityksellä kääntelet sydämme eteen. Hengitä sisään kädet ylös. Ulos hengityksellä eteen taivutus alas, taitat lantiosta, rentoutat hartiat, flat back sisään hengitys. Ulos hengityksellä jalat taakse ja samoin tein punnerat alas, voit laskea polvet lattiaa. Hartiat ympäri koopra sisään hengitys. Ulos hengityksellä polvet lattian kautta alaspäin katsova koira. Tuo jalkoja hieman lähemmäs toisiaan. Nouse päkiöille. Koukista polvia ja tuo takapuolta vähän lähemmäs kantapäitä. Käännä katse käsien väliin. Askella jalat käsien luo. Hyvä. Hengitä sisään, flat back. Käännä häntäluuta taakse ja eteen taivutus, ulos hengitys. Suoralla selällä ylös sisään hengitys. Kämmenet sydämme eteen, ulos hengitys. Mennään vielä kierros, sisään kädet ylös. Eteen taivutus, ulos hengitys. Flat back, sisään hengitys. Ulos hengityksellä jalat taakse, punnera alas, jos haluat, niin kannattele jalat polvet ilmassa. Haasteellisempi versio. Sisään hengitys, tulee nouseva koira, jalkapöydät lattiaan, katsetta ylös, alaspäin katsova koira. Mutta tosiaan voit aina punnertaa polvet lattiassa sinne päin makuulle, niin kuin ollaan tehty. Jalat lähemmäs toisiaan. Hengitä sisään, nouse päkiöille, polvet koukkuun, katse käsien väliin, ulos hengityksellä jalat eteen. Sisään, flat back.
Ulos eteen taivutus. Sisään suoralla selällä ylös, polvet koukussa. Kämmenet sydämme eteen, ulos hengitys. Jatketaan matkaa. Sisään kädet ylös, mennään tuttu alku. Ulos eteen taivutus alas. Taitat lantiosta sisään, flat backsellä ojennus. Ulos hengityksellä jalat taakse, joko punnella päin nakulle tai puoleen väliin. Puolesta välistä jalkapöydät lattia, nouseva koira, vahvat suorat kädet, alaspäin katsova koira. Hyvä. Tuo jalat lähemmäs toisiaan. Sisään hengityksellä on oikea jalan nousta taakse ylös, kolmijalkainen koira. Ja nyt ota pitkä askel oikein peukalo viereen. Hyvä, laske vasen polvi lattia. Ojenna selkä. Tässä vaiheessa me Soilin kanssa käännetään rintamasuunta teille. Hyvä. Hengitä sisään, nosta kädet ylös. Taivuta taakse ja ulos hengityksellä ojenna oikea jalka ja vie käsiä taakse. Kumarat ikään kuin eteen. Sisään uudestaan. Kädet ylös, jalkapohja lattiaan. Ulos hengityksellä, kumara eteen, ojenna etumaista jalkaa. Takareiden venytys sisään, kädet ylös. Pieni taakse taivutus, käännä häntäluuta jalkojen alle, ulos, taivuta eteen. Tehdään kaksi kertaa vielä. Sisään, kädet ylös. Saadaan mukava venytys lonkan koukistajille. Ulos, taivuta eteen. Viimeinen kerta. Sisään ja ulos, kumara eteen, sisään hengityksellä kädet jalan molemmin puolin, takajalan polvi ilmaan, ulos hengityksellä jalka taakse, jos haluat punnera alas, joko päinmakulle tai puoleen väliin. Teet koopran päinmakulta, puolesta välistä nouseva koira ja alaspäin katsova koira. Ja aina voi myöskin peruuttaa suoraan alaspäin katsovaan koiraan. Jalat lähemmäs toisiaan. Hengitä sisään, vasen jalka ylös. Ulos hengityksellä pitkä askel vasemman peukalon viereen ja auta tarvittaessa kädellä jalka eteen. Oikea polvi lattia. Kädet ylös. Ojenna selkä, rentouta hartiat, käännä häntäluuta jalkojen alle. Hengitä sisään. Ulos hengityksellä ojenna sun vasempaa jalkaa. Voit pitää polve vähän koukussa, kumara eteen, takareiden venytys. Jalkapohja lattia, kädet ylös, lantiokori eteenpäin, rintakehä eteenpäin, ulos, kumara eteen. Sisään, kädet ylös. Rentouta hartioita, ulos, kumara eteen, ojenna etumaista jalkaa. Kaksi kertaa vielä. Ja kumarakän häntäluuta taakse. Viimeinen kerta sisään. Ja kumara eteen, ulos. Sisään hengityksellä kädet jalan molemmin puolin. Astu jalka taakse, ulos hengitys. Teet joko väliviinjasan, eli punnera alas. Teet koopran tai nousevan koiran. Ja tuota alaspäin katsomaan koiraa. Ja vaihtoehtona on peruuttaa suoraan alaspäin katsovaan koiraan. Jalat lähemmäs toisiaan. Hengitä sisään, nousu päkkiöille. Polvet koukkuun, katse käsien väliin. Askella jalat käsien luo. Flat backsellä ojennus. Ja eteen taivutus. Sisään hengityksellä nouse ylös, kädet sivukautta. Kämmenet yhteen, sydämme eteen, ulos hengitys. Sisään kädet ylös, ulos eteen taivutus, sisään flat back, ulos hengityksellä jalat taakse, alas punnerra, alas, koopra tai nouseva koira ja alaspäin katsova koira. Lähdetään hakemaan vähän lämpöä kehoon, lämmitellään jalkoja. Sisään hengityksellä oikea jalka taakse ylös. Ulos hengityksellä pitkä askel oikean peukalon viereen. Kädet ylös. Pitkä kyykkyasento.
voit nyt kääntää tosiaan vähän häntäluuta jalkojen alle ja koukistaa takajalan polvea. Jalat on lantion leveydellä. Hyvä ryhti ylävartalassa. Hyvä. Hengitä sisään ja ojenna sun oikea jalka. Ulos hengityksellä kaktuskädet ja koukista polvet. Lapoja yhteen. Sisään hengityksellä kädet ylös. Ulos hengityksellä alas. Lapoja yhteen, kyynärpäitä koukkuun. Sisään. Ja ulos. Nyt vähän alemmas. Kaksi kertaa vielä. Sisään ylös. Ulos alas. Kerran vielä näin. Ja alas. Tuu vielä kerran ylös. Soturi 2 asento. Käännä takajalan kantapää lattiaan. Rintamasuunta lantion kanssa samaan linjaan. Etujalan polvet varpaat eteenpäin. Taimaisen jalan nilkka tai jalkapohja lattiassa. Nilkka joko 45 asteen kulmassa tai sitten sun varpaat osoittaa suoraan tänne sivulle. Kädet vaakatasoon. Hyvä. Katse etukäden suuntaan, tiivistä vatsaa. Hengitä sisään, nosta kädet ylös, ojenna etumaisen jalan polvi. Ulos hengityksellä, polvi koukkuu, laskeudut alas. Näin mennään. Sisään. Ja ulos. Sisään. Ja ulos vähän alemmas. Ylös. Viimeinen kerta näin. Sisään hengityksellä kämmenet lattiaa. Takajalan kantapää ilmaa, ulos hengityksellä väliviiniössä. Punnerat alas. Nouseva koira tai koopra. Ja alaspäin katsova koira. Hyvä, tuo jalat lähemmäs toisiaan. Sisään hengityksellä nouse korkealle päkkiölle, polvet koukkuun, katse käsien väliin. Ponnista jalat eteen. Flatback, seläojennus, eteen taivutus. Suoralla selällä ylös. Kämmenet yhteen, sydämme eteen. Toinen puoli, sisään kädet ylös. Eteen taivutus, ulos hengitys. Flatback, sisään hengitys, ojenna selkää, jalat taakse, punnera alas, joko polvet ilmassa tai polvet koukussa, pitkä niska, koopra tai nouseva koira, alaspäin katsova koira. Jalat lähemmäs toisiaan, hengitä sisään, vasen jalka taakse ylös, ulos hengityksellä pitkä askel peukalon viereen, kädet ylös eli pitkä kyykky. Tarvittaessa taimaisen jalan polveen vähän koukkuu, jos tuntuu, että siellä takajalan lantiotaipeessa kiristää, niin koukistetaan polveen enemmän. Lantio eteenpäin, hyvä ryhti ylävartalassa. Hengitä sisään, ojenna vasenta polvea. Ulos hengityksellä kaktuskädet, kyynärpäät koukkuu, lapoja yhteen, polvet koukkuu alas. Sisään ylös. Ja ulos vähän alemmas. Pitkä niska. Pari jäljellä. Anna hengityksen viedä. Ja alas. Kerran vielä kädet ylös. Soturi 2, takajalan kantapää lattiaan. Kädet vaakatasoon. Tarkistat sieltä. Etujalan polvet, varpaat eteenpäin samaan linjaan. Polvi ja kantapää päällekkäin. Häntäluuta jalkojen alle. Takajalan nilkka joko 45 asteen kulmaa tai varpaat osoittaa enemmän tänne sivulle. Hyvä. Kädet on vaakatasossa vahvoina. Katse eteen. Hengitä sisään, kädet ylös, ojenna polvi. Ulos hengityksellä laskeudu alas. Yes. Sisään, kädet ylös. Ulos, alas, syvennetään asentoon. Vielä vähän.
sisäylös. Ulos hengitys alas. Sisähengityksellä kämmenet lattiaan, takajalla kantapää ilmaa. Ulos hengityksellä jalka taakse, joko alaspäin katsova koira tai teet välivinjasan. Sieltä väliliikkeiden kautta taakse alas. Ja toki aina voit mennä alas sinne lapsen lepoasentoon. Mennään eteenpäin, jalat vierekkäin. Heitä sisään, nouse päkiöille, polvet koukkuu, katse käsien väliin. Ulos hengityksellä jalat eteen. Hengitä sisään, flat back. Ulos hengityksellä eteen taikutus. Suoralla selällä ylös, sisään hengitys. Kämmenet yhteen, sydämme eteen, ulos hengitys. Sieltä katse sormen päihin. Laske kädet vaan alas. Pyöräytä olkapäät ympäri. Tasapainoillaan. Tehdään puuasana. Okei. Vie paino sun vasemmalle jalalle. Ja koukista oikea polvi. Avaa polvi sivulle. Ja tuo jalkapohja joko sun polven ala- tai yläpuolelle. Eli jomminkummin, mikä sulle sopii. Voit myös pitää varpaat toki lattiassa. Hyvä, tuo kämmenet yhteen sydämme eteen ja käännä häntäluuta pikkasen jalkojen alle. Vaan hyvää kannatusta lantiosta keskivartalosta. Jäännät katsetta. Tämä katse voi olla lattiaa eteen alas, sormen päihin mihin vaan. Vahva tukijalka. Vielä muutama. Sisään ja ulos hengitys. Hyvä, laske rauhassa oikea jalka alas. Vuoriasento. Toinen puoli. Paino oikealle jalalle. Vasen polvi sivulle. Jalkapohja joko polven ylä- tai alapuolelle. Hae mahdollisimman samannäköinen asento, minkä teet toisellakin puolella. Eli sama asento, sama taso kuin toisella puolella. Käännä vähän häntäluuta jalkojen alle. Pituutta niskaa. Rauhoita katse. Syvät hengitykset. Nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Hyvä, vapauta jalkapohja lattiaan, vuoriasento. Mennään lattiatasolle. Hengitä sisäkädet sivukautta ylös. Ulos hengityksellä eteen taivutus alas. Hengitä sisään, selän ojennus flat back. Ulos hengityksellä jalat taakse, punnera alas. Polvet lattiassa tai polvet ilmassa. Koopra tai nouseva koira avaa rintakehää. Ja alaspäin katsova koira. Katse taakse. Tuo jalkoja vähän lähemmäs toisiaan. Nouse päkiöille. Polvet koukkuu, katse käsien väliin ja mennään ristiistuntaan. Eli sä voit täältä askeltaa tai hyppää jalat käsien luo. Ojenna jalat eteen. Mennään eteen taivutukseen. Haetaan tämmönen täysistunta-asento. Ja nyt vähän helpottaa, tai saat helpotusta tähän asentoon, pikkasen rullaat mattoa pylly alle. Saat lantiota hieman korkeampaa linjaan kuin mitä jalat, niin pääset paremmin tuonne eteen taivutukseen, eikä meidän alaselkä jää niin pyöreäksi. Hengitä sisään, ojenna selkää ulos hengityksellä, lähdet viemään rintakehää eteen. Sitten kun tuntuu, että ei mene, niin sit voit ottaa vielä sisään hengityksen, ojennat selkää. Ulos hengityksellä rentouta alas. Voit antaa selän pyöristyä, voit laskea leukaa rintaan. Asento voi olla näin passiivinen, eli annat vaan hengitysten rentouttaa sun lihaksia. Pääset vähän syvemmälle sinne venytykseen. Eteen taivutuksen voi tehdä myös aktiivisemmalla tavalla niin, että
joko ote nilkojen ympäri, ehkä päkiöiden takaa tai pottuvarpaiden ympäri. Ja aina sisään hengityksellä ja ulos hengityksellä taivutat enemmän eteen alas. Eli käytät sun käsien voimaa kevyesti, linjaat ylävartaloa kohti jalkoja. Vielä muutama sisään ja ulos hengitys. Saadaan mukavaa venytystä sinne vartalon takaosalle. Venytys tuntuu siellä, missä on eniten kireyksiä. Se voi olla sun takareidet, pohkeet, alaselkä, keskiselkä, yläselkä, jossakin siellä vartalon takaosassa. Hyvä, hengitä sisään kevennä, voit ojentaa selkää. Ulos hengityksellä palauta takaisin ylös. Mennään selinmakuulle. Kato, että sulla on tilaa siellä takana. Eli sieltä rauhallisesti laskeudut selinmakuulle. Tuo jalkapohjat lattiaan, mennään hartiasiltaan. Kantapäät lähelle pakaroita, jalat lantion leveydellä, kädet vartalon vierellä. Käännä häntäluuta jalkojen alle ja nosta lantio korkeine ylös. Jalkapohjilla työnnät mattoa poispäin. Tehdään vasta liikettä äskeiselle. Jos sä haluat, niin voit toki ristiä sormet selän alla ja vähän keinuttelet ylävartaloa niin, että saat ikään kuin käsivarret sinne selän alle piiloon. Hengität sisään, nostat ylös, jännität pakaroita, lantio korkealle, ulos hengitys pysyy, heitit rintakehää lähemmäs leukaa. Vielä sisään hengitys ja ulos hengityksellä vapauta selkäranka takaisin alustaan. Siirrä lantiota hieman maton vasempaan laitaan. Tuo polvet syliin ja kippaa jalat vartalon oikealle puolelle. Mennään rangan kiertoihin. Kädet sivuille auki, ehkä oikea käsi jalkojen päälle tueksi. Ja nyt voit vapaasti hakeutua itsellesi mukavaan asentoon, niin että sä voit muokkailla tätä asentoa, mitä vaan itselle sopii. Katse poispäin jaloista. Koitat ankkuroida lapaluita alustaan. Rintakehä osoittaa kohti kattoa. Katseen voi kääntää poispäin jaloista. Muutama syvä sisään ja ulos hengitys. Ja palauta jalkapohjat rauhassa lattiaan, selkäranka alustaan. Tehdään sama liike toiselle puolelle. Nosta lantiota enemmän maton oikeaan laitaan, polvet syliin kautta vartalon vasemmalle puolelle. Ja taas muokkaile asentoa itselle parhaaksi sopivaksi. Koitat säilyttää lapaluut lattiassa. Syviä hengityksiä. Jokainen syvä hengitys liikuttaa hämeen pallea kohti vatsaa ja antaa sinne keskivartalolle mukavaa hierontaa. Vielä kaksi syvää sisään ja ulos hengitystä. Ja rauhassa palauta jalkapohjat lattiaan, selkäranka alustaan. Polvet syliin, ota säärien ympäri kiinni. Keinuttele puolelta toiselle, vähän rentoutat selkää. Täältä omalla tyylillä sitten tulet istumaan, vaikka siihen samaan asentoon, mistä aloitit. Ojennat selän
selän suoraksi, tuot kämmenet sydämen eteen, Anjali Mudraan. Vie katsetta sormenpäihin. Voit sulkea hetkeksi sun silmät, ihan pieni hetki ollaan tässä asennossa. Ja luonnollinen hengitysrytmi jatkaa. Hengitä syvään sisään, ojenna selkää, pidennä kylkiä, hengitä ulos. Vielä kerran sisään hengitys, avaa silmät, nosta katse eteen, hengitä vaan ulos ihan rauhassa. Kiitos, namaste. Se oli siinä. Nähdään seuraavalla videolla.